Moro, mä oon Jami ja tervetuloa uuteen videoon. Kello on vittu 2:30 yöllä. Ja me ollaan ihan typötyhjässä Prismassa. Mun isosiskon ja Eemelin ja mun iskän kanssa äiti on mennyt nukkumaan jo ajat sitten. Tyhjä Prisma! Ja pistetään tosta vähän paikkoja kuntoon huomiseksi aamuksi. Sä et varmaan halua 3 leipää. En mä tarvi. Joo. En mä kiivennyt. Niin kello on 2:30 yöllä ja me ollaan ihan tupotyhjässä Prismassa. Niinku mikä tämä on? Brian Prime Boys. Brian Prime Boys. Mitä? En mä tykkää noista. Ai joo. Tähän video tulee vasta helmikuussa. Mä oon tällä hetkellä lomalla. Tai kun tää video tulee julkiseksi, niin mä oon ollut jo lomalla. Paula Lehmä cool. Se voittaa kaikki muut. Iskä, tää on varmaan just täytetty. Niin, mä näin sen. Niin kuin tääkin olisi varmaan täynnä asiakkaita, mutta nyt se on tyhjä. Tai kun kaikki viksut ihmiset on nukkumassa. Mennäänkö eteenpäin? Anteeksi vaan, mutta miksi tuolla on tulipalon varoitusmerkki? Vaikka tämä on pakkanen. Miksi tuolla on tulipalon varoitusmerkki, vaikka tämä on pakkanen? Niin, ja moottoriöljy voi sitten tulla. Kaikki järkevät ihmiset nukkuu tällä hetkellä. Me ollaan jossain tyhjissä Prismassa tähän aikaan. Kello on, mitä se on? 2,38. Puuromaito oft. Mikä tämä on? Puuromaito oft. Pitkulan patukka.
kananmunaa. Tääkin on varmaan just täytetty hylly. Kaikki on vähän jotenkin täytetty. Tuolla on yksi asia, kun mä näen. Katsokaa, nyt maistuisi varmaan tosi hyviltä. Tuossa on avattu. Ei se ollutkaan avattu. Niin kuin miettikää. Tääkin paikka olisi varmaan upo täynnä. Ei tuu ketään. Siis oikeasti totuus on se, että kaikki herkät ihmiset nukkuisi tähän aikaan. Eikä valvoisi. Ja sit kun tää video tulee ulos, niin menikö tammikuu hyvin? Mulla tulee siis helmikuun 20. päivä kuvataan video, että missä mä kerron mitä kaikkea mä tein tammikuussa. Eli mun lomapäivänä ja 30. päivä helmikuuta se tulee julkiseksi teille. Eli mä oon tällä hetkellä lomalla. Mä en siis oikeasti kuvaille lomalla. Iskä! Mä pyydän iskältä tämmöstä kakkuu synttärilahjaksi. Eikö synttärikakuksi? Iskä, kun sulla on aina urakkaa leipoa kaikki kakkut ja kaikki tommoset, niin mä täytän kuitenkin ensi vuonna jo 14. Ja mä oon tehnyt pitkään tätä mun tupeuraa tän vuosiaikaan. Niin voiko mä saada tämmösen kakun? Jos on 40 senttiä, miinus 60%, niin Meno, mulla tulee tasan 1 vuosi täyteen, kun mä aloitin tupettamisen. Eli mä oon tasan vuoden verran nyt tupettanut. Meno, nyt on jo tammikuun ensimmäistä 2025, niin mä oon tasan vuoden verran tupettanut teille videoita. Vielä kun saatais siis stokoa täyteen. Hyi, hyi. Nohan me just. Häh? Tässäkin olisi varmaan tällä hetkellä kauhean ruuhka, mutta ei oo ketään. Kaikki on ostettu. Kaikki näissä oli se ale. Mä haluan jotain. Tekee mieli jotain. Mä menen tänne. Eiku, oh my god, ei voi uskoa. Kattokaa. Tässäkin kävelis tällä hetkellä varmaan. Mä kuvasin just samaan aikaan, kun sieltä hyllyn takaa tuli myyjä. Mä haluan katsoa pientä naperomukia. Eikä sitä voi olla sekunti syödä. Mene alle naperopiikki. Tää on jotain muutakin, mutta haluatko Kuinka monta mä nyt otan yhteensä? En mä tarvi. Eli 4 otanko? Mä otan jotain muutamia. Mennään nyt uudestaan kuvaamaan. Jonne porukka. Maskeudutaan. Sieltä tulee Jonne porukka. Tuota käytävän keskikäytävää pitkin tulee Jonne porukka. Kohta. Mä haluaisin sen 130 tilalle täyteen. Ei oo sit, jos mä saisin nyt se 500 aika täyteen. Tässäkin näitä on perämuutteja. No ei varmaan just täytetty. Mitä tapahtuu? 6 kappaletta. Nyt uusi yritys. Please älä oo ketään. Niin tässäkin käytävällä olisi varmaan tuhansia ihmisiä kävelemässä hyllyistä toisille hyllyille. Mut nyt ei oo ketään.
kun järkevät ihmiset nukkuu tähän aikaan. Mä koitan löytää jonkun tuotteen, missä lukee joku hyvä vitsi. Eli vaikka tässä jälki uunipala. Niin jos jonkun tuotteen meni niin vaikka tupla, niin tää on ihan tupla keissi. Niin siellä on tupla ja siinä on vitsi. Eli mä koitan löytää jonkun vitsi, mä kertoa sen mun iskelle. Mikä olisi hyvä? Lotto. Joo. Tässä on L-O-Lotto. Mä myös aloittaa iskellä. Iskä! Iskä! Voitaisko vetää tänään lotto? Lotto tänään. Ei tarvinnut kauan, että löytyy. $60 alennusta kello 21.00. Kannattaa tulla tohon aikaan. Eikä 3 aikaa yöllä. Mitä mä teen elämällä? Mä kuvaan video Prismassa. Yhdessä Prismassa kello 3 aikaa yöllä. Joo, niinku vitsi järkevää. Tässäkin iskä varmaan tuhansia ihmisiä kävelisi toiseen hyllyyn. Niin. Mut nyt voi juosta, mutta on vartijoita myyjiä viittiä. Yksi hylly, 2 hylly, 3 hylly, 4 hylly, 5 hylly, 6 hylly. Bukha, mate, la, de, vesi, milaraalivesi. Mikä on milaraalivesi? Virvoitusjuoma. Hyvinvointijuoma. Mä tarvitsin ton virvoitusjuoma. Nyt. Tääkin on varmaan just täydet. Ikinä nähnyt hyllyyn. No ei näy. Liikkuvarin pulloja täytetty. Pulloja siis. Eikö tää pulloa? Entäisikö? Mennään. Eli tällä hetkellä kun tätä videota kuvataan, mä oon lomalla. Mutta kun tää julkaistaan, niin mä oon palannut ihan normaalisti jo YouTubeen. Eli tää video tulee helmikuun 3. päivä. Joo. Mä koitan saada tän videon teille helmikuun 3. päivään mennessä. Mutta jos sen saa, niin se viimeistään tulee 5. päivä helmikuuta. Tavoitan 3. päivä. Mitä visukalaa te katsotte täällä? Ei Oi. Täällä on pikkumakkara. En. En. aika voi tietää. Ei oo. On pipari, mutta se mieli pipari. Ei, tossa on pipari. Noin piparit näyttää tosi hyvin. Kato, ananaspipareita. Mä haluun jotain, tää on ihan tylsä paperista, jos mä en saa. Onko sitä pipareita vai kuumujuoma? Pipari. No niin, kerran. En oo mitä tyhmää makumajuomaa. Mä en voi ottaa tätä pipoa pois. Vaikka jos 6 vuoden aattovideo on tullut jo, niin te olette nähneet tämän pipon jo. Jos ei ole tullut, niin sitten ette ole nähnyt tätä pipoa vielä. Meillä on taas hyvä pipo semmoinen, että jos mä haluan maanostua, niin mä voin vetää tätä naamalla.
Pari jäämiä. Varmaan järkkärit varmaan tulos kohta haetaan pois tästä kaupasta. Mut kiitos kun katsoit videon, nähdään ensi videossa. Moi moi!